Olisi vielä aamua täältä kaikille ja kello on nyt kohta puoli 12, kohta puoli 12 ja voi morjes kun ihmiset on sekasi yhdestä olympiakullasta mennään niin saatalan sekaisin. Ei voi muuta sanoa huhhu ja vielä kerran huhhu. Ei meikäläinen ole sekasin yhtään. Elämä jatkuu, ei siitä sen enempää. Mantaalla paukkuvat ilotulitteet ja ikivihreät soivat. Poliisi kertoo lievistä vaaratilanteista. Poliisin pitäisi kyllä pamputtaa tällaisia juhlioita. Jos ei juhlijat osaa juhlia siivosti, niin sitten poliisin pitäisi pamputtaa juhlioita sitten. Mut ei siitä sen enempää sitten. Että kyllä ihminen on se kyllä jännä otus. Että jostakin tällaisesta tietystä tapahtumasta mennään sekaisin. Ei se mun mielestä maailmaa järisytä, vaikka Suomi ottikin nyt sitä olympiakultaa, niin ei se maailmaa mullista meitä tavallisia kansalaisia. Me kansalaiset ei olla voitettu niin kuin rahallisesti tai miten, no en mä sano mitenkään, mutta ollaan me jotain voitettu, mutta ei se niin kuin toi Suomen olympiakulta. Mä katkaisen vaan tästä Samsung Monte-puhelimesta ton virran, kun mä yritin katsella tästä puhelimesta yhtä kuvan käsittelyohjelmaa, mikä tässä on, mutta kun mä en löytänyt sitä Google Playsta enää, sitä käsittelyohjelmaa, sitä käsittelyä, tässä on toi Android-versio KitKat. Tässä on Android-versio KitKat on tässä. Ajatelkaa KitKat ja sitten se ei siitä muutu miksikään. Näin. Niin, ja tää toimii kuin junan vessa, mutta kun siinä on KitKat, niin sen takia se on saatana hidas. Tämä käyttöliittymä hidastelee kuin taivas, niin sitä ei voi käyttää. Joo, ei se ainakaan meikäläisen elämää muuta millään lailla olympiakulta nyt tämän päivän. Kun Suomi sai olympiakultaa, niin se ei muuta meikäläisen elämää muuta yllä yhtään millään lailla. Elämä jatkuu samanlailla, miten se onkin. Elämä jatkuu samanlailla, mitä se oli ennen olympiakultaa, niin se ei niin kuin muuta meikäläisen elämää yhtään millään lailla toi olympiakulta. Täällä on vaan tämmöstä lunta. Nyt mä katson, minkälainen ilma tuolla on. Ihan jees ilma. Ei paljon oo tuulet. Nyt lähdetään ulkoineen. Joo, kamerat lataukseen ja ulos meneen kuin on the road. Täällä on lunta tullut tämän verran tähän näin. Näin. Mut nyt lähdetään, on hiljasta, niin lähdetään vähän ulkoilemaan. Ja laitan teille tämän videonkin, niin ei se meikäläisen elämää muuta, toi olympiakulta, yhtään millään lailla se ei muuta meikäläisen elämää. Mihinkään suuntaan se olympiakulta. Kun Suomi voitti olympiakultaa, niin se voitti olympiakultaa ja that's it. Se ei niinku, siinä ei kerta rysäyksellä muuttunut suomalaisten elämä, ei muuttunut sen yhtään mitään. Tuli vaan mitalli ja se on siinä ja se ei muuttanut sen yhtään mitään. Elämä jatkuu samanlailla kuin se oli ennenkin. Elämä jatkuu samanlailla kuin se oli ennen Suomen näitä olympialaisia, niin se jatkuu samanlailla. Ei tullut yhtään muutosta. Mitään tullut, että olisi voittanut jotain. Me tavalliset karuntallajat ei olla voitettu yhtään mitään, vaan Suomi voitti. Me ihmiset ei olla voitettu yhtään mitään. Ei me olla voitettu mitään. En minä ole mitään voittanut. Vaan se on pelkkä urheilu, niin siitä ei kannata sillain rupeaa oikein saada sitä hippulat vinkuun ja lähteä juhlimaan sillä, että oikein mennään kuin mitkäkin voittajat. Ei me olla voitettu mitään me kadun tallaajat, vaan urheilijat on voittaneet. Urheilijat voitti. En minä ole mitään voittanut. Ei mulla ole mitään mitallia tai mitään rahaa saanut tai mitään palkintoa tai mitään voittanut. En ole minä voittanut mitään. Minä olen vain pelkkä kadun tallaaja. Mä lähden lenkille tästä ja ei muuta kuin oikein kiitoksia vain urheilijoille pelkästään. Tämä on urheilijoille tarkoitettu kiitos. Te voititte sen kultamitalin, se oli sitä mä en osannut odottaa, että Suomi voittaisi lätkässä kultaa. Mä en edes
Minä en edes tiennyt, että näissä olympialaisissa ees on lätkä. Mä en edes tiennyt, että olympialaisissa on lätkä. Sitä minä en tiennyt ollenkaan, että siellä on lätkä tuolla olympialaisissa. Mä ainoastaan ajattelin silloin, kun mä puhuin siitä, että Suomi ei mitään mitallia saa, niin se oli pelkkä hiihto. Kun ei, mä en ollut tiennyt, että, että olympialaisissakin on joku lätkä, kun vaan mä ajattelin, että siellä on vaan ne talvilajit, hiihto, mäkihyppy, laskettelut ja mitkä nyt onkaan nämä tällaiset lajit, niin ei mulla ollut hajuakaan, että olympialaisissa on lätkä myös mukana. Mulla ei ollut siitä mitään tietoa, ei mitään tietoa. Sen takia minä en ainuttakaan Suomen matsia katsonut, paitsi sen Ruotsi, Suomi lopusta sen pienen pätkän siitä, miten Suomi voitti Ruotsin lopussa. Sen mä vaan katsoin, mitään muuta mä en katsonut. Kun en mulla ei ollut hajuakaan, että olympialaisissa pelataan lätkää. Näin. Kun ei mua muuten kiinnosta mitkään olympialaiset. Ei ole koskaan kiinnostanutkaan, eikä tule kiinnostamaankaan mitkään olympialaiset. Näin. Mutta ei siitä nyt sen enempää sitten. Meikä lähtee ulkoileen ja vietän ulkoilupäivän tänään. Tämmöisen raikkaan ravitsevan ulkoilupäivän vietän tänään. Ja juhlikaa te, mitä juhlitte. Ja meikä on oman sanani sanonut Suomen leijonille iso kiitos kultamitallista, mutta en ota siihen sen enempää kantaa. Näin. En juhli sen enempää, kun ei meikäläisellä ole mitään meikäläisellä ei ole mitään juhlimisen arvoista, kun en ole mitään itse, henkilökohtaisesti mitään itse voittanut. Niin mä en rupea toisten puolesta juhlimaan. Näin. Kun ei ole mitään itse, ei ole minulla, ei ole mitään juhlan aihetta juhlintaan nyt tänä päivänä. Vaan tämä on meikäläiselle pelkkä sunnuntai. Nyt mennään sunnuntaita kohti ja aletaan viettää sitä. Mennään sunnuntai ja sitten katsotaan sitä viikkoa taas eteenpäin. Näin. Kyllä meikäläinen pääsee sitä juhlimaan, kun tulee synttärit. Sitten on meikäläisen vuoro juhlia, kun synttärit tulee. Ja sitten pääsee juhlimaan sitten vielä, lasketaan täältä, 2002, sitten siitä miinustetaan 2008, tänä vuonna 25. heinäkuuta tulee 14 vuotissynttärit tulee sitten. Niilo 22 kanava täyttää 14 vuotta. 14 vuotta meikäläinen on tupettanut, tulee tänä vuonna. Ajatelkaa, 14 vuotta. Ja siitä sitten lasketaanpas näin. 40 miinus 14. Otetaan siitä 14, otetaan pois. Meikäläinen täyttää 40 ja sitten kanava täyttää 14. Otetaan 14 pois tuosta 40, 14 pois. Meikäläinen oli, silloin kun meikäläinen aloitteli tupettaa, niin 26 vuotta, ajatelkaa 26 V oli meikäläinen, kun 40 otetaan 26, 40 otetaan 40 otetaan 14 pois, niin jää 26 jää siitä. Niin meikäläinen oli, kun ensimmäinen video tuli, olin 26-vuotias, kun rupesin tupettaan. Ajatelkaa, nuori Jannu silloin, 26 vasta, en edes 30, nyt on 40. Repikää siitä huumoria, mutta nyt meikäläinen ei juhli sen enempää, vaan lähtee ulkoileen ja miettii ulkoilua. Saadaan raitista ilmaani näillä kuviin. Juhlikaa te, mitä juhlitte, jos teillä on juhlin, jos koet, että voit juhlia ja tämä koskettaa sinua, tämä Suomen olympiamitalli, jos tämä koskettaa sinua, niin sinulla on arvokasta juhlia siitä. Vai näin? Ja tunnet itsesi voittaneeksi ja olet voittanut jotain, niin juhli silloin. Mutta jos et koe, että olisit jotain voittanut, niin älä juhli silloin, kun ei ole juhlimisen arvoista. Eikä meikäläiselläkään ole mitään juhlimisen arvoista, kun en ole mitään voittanutkaan. Minä en juhli sen takia, kun en ole mitään voittanutkaan. Silloin jos voitetaan jotain, niin silloin juhlitaankin. Mutta kun minä en ole voittanut mitään, niin minä en juhlikaan mitään. Enkä
juhlit toisten puolesta. Ne, jotka on voittanut, niin ne juhlii, ja ne, jotka ei voittanut, niin ne ei juhli. Näin se vaan menee. Mutta näihin kuviin ja tunnelmiin ulkoileen!